Jees. Elikkä niinku varmaankin toi videon titlekin jo kertoo, niin tällä kertaa keskustellaan tämmöisistä aftermarket-videopeleistä, tai mä itse suomennettuna sanoisin uusretroista, mutta totani, juuri tämmösiä niin kun sen jälkeen, kun konsoleiden valmistus ja pelien tuotanto on lopetettu, niin sitten on vielä löytynyt jotain tahoja vuosia myöhemmin, joita kiinnostaa kehittää pelejä kyseisille konsoleille. Konsolitahan on järjetön määrä. Niitähän aftermarket-pelejä löytyy ihan sikana kaikenlaisille konsoleille, Commodorelle, Dreamcastille, Nintendolle, Mega Driveille, Game Boylle. Varmaan varmaan monelle muullekin. Mut anyways, yes. Itse tykkään tosi paljon rahoitella Kickstarterissa pelejä. Ja sitten on muutama tommonen peli tullut, mikä on rahoitettu ennen kuin Kickstarteria on edes muistaakseni ollut. Mut joo, lähdetään vähän tsiigaan, mitä meikäläiseltä löytyy tällä hetkellä ja tulossa on lisää vähän myöhemmin. Ensinnäkin ensimmäisiä näitä pelejä, mitä mä joskus aikanaan taisin hommata, on aivan loistavat Battle Kid Fortress, Fortress of Peril. Battle Kid 1 niin sanotusti. Tullut pelattua tää läpi 8-bittisellä Nintendolla ja on aivan käsittämättömän upea peli. Siis niin kun helvetin haasteellinen, mutta pitkä, pituutta riittää, haastetta riittää, niin kun, ja siinä on, se on vähän niin kuin Metroidvania. Siinä saa niin kun skillejä ja sitten pääsee jees. Joo, no anyways, aivan loistava peli. Suosittelen kyllä todella paljon hommaamaan, jos jostain vielä saa. En tiedä kyllä saako enää mistään juurikaan ja silleesti. Joo. Battle Kid 2. Ensimmäistä varmaan parempi. Tässä oli mun mielestä tässä kakkosessa vielä tehty niin, että olisiko tässä kakkosessa saanut laittaa easy modenkin. Mut tää ykkönen on ilmeisesti ihmisille ollut vähän inan liian vaikee. Mutta en muista kumpi oli vaikeampi, enkä muista, että taisin pelata itse sillä easy modella tän kakkosen. Siellähän takana lukeekin jo yli 20 vihollista, 13 bossia, special stakeja, bonus featureita, building death counter, siis nää on aivan käsittämättömän loistavia pelejä, ja Civac Gamesin sivuilta nää tais silloin aikanaan saada tilattua. Tiedä, onko sitä sivustoa enää olemassakaan, ja aina toivoin, että pojat joskus vielä jaksaisivat painaa kolmosen ulos, mutta en tiedä, onko kyseistä peliä ikinä tulossakaan. Näille ihan 10 pistettä kai molemmille, ihan käsittämättömiä. Suosittelen erittäin, erittäin paljon. Ja tosiaan, onkohan näissä julkaisuvuosia? On! 2008-2009 ja tämän 2010-2012, en tiedä onko se julkaisu sitten vai mikä juttu, kun se on tosiaan ihan viivoja. Sitten Kickstarter-touhua Nessille. Nämä on molemmat nämä pelit on niin kuin samalta kehittäjältä. Tämmönen Mega Man-klooni kuin Drophy. Tää on The 6502 Collective 8-bit Legit. Tää oli semi-OK peli. Ei 5/5 peli. Tää on niin kuin Mega Man hengessä tehty, mutta ei yllä mitenkään Mega Manien tasolle. Tänne voi pelata joskus uudestaan, ei niin huono. Mutta tästä puuttuu se jokin. Ehkä 6/10 peli. Samalta kehittäjiltä
mun mielestä juurikin tämä... Onko tämä nyt Anguna? Scourge of the Goblin King? Vai onko toi kollektiivi sit niinku toi... onko se julkaisija ja onko tuo sitten... Tuo Bite the Chili Productions ja sitten tässä on taas Gradual Games, että onko ne sitten kehittäjät ja toi kollektiivi sitten niinku toi julkaisija. Anyways, Anguna on taas sitten Zelda niinku kopio. Ja siitä kans, että hyvä yritys, mutta ei nouse sinne. Niin kuin Zelda-tasolle sitten yhtään millään tasolla, mutta kyllä sen paukuttelee kerran läpi ja ehkä sitten voi ajatella pelaavansa sen joskus vielä toistamiseenkin, ettei sitä nyt niin kuin tarvi. Se on, siitä vaan puuttuu niin kuin paljon asioita. Täällä on tää kasettikin, tämmönen hauska sininen. Ja ohjeet tietysti tulee näissä kaikissa mukana. Mitä sit nyt sit puuttuu tosta Zelda-kopiosta? Siitä puuttuu. Siinä saa kans kaikkia hauskoja pikkujuttuja, mutta kun niitä tarvii sit oikeestaan vaan seuraavassa dungeonissa ehkä kerran niitä juttuja, mitä sä saat edellisestä. Nyt siinä niinku ei oo niinku ilmeisesti sitten kehittäjillä riittänyt se niinku joku. En mä osaa sanoa. Mä oon ihan surkee. Joo. Kyllä. Mutta tää on kans menee sinne justiin samaan niinku 6 kautta. Että voi joskus pelata uudestaan, mutta ei oo kyllä mikään hinku pelata sitä uudestaan kategoriaan. Mutta ei mikään niinku oksennuspelikään. Ja sitten vielä pari NES-peliä ja nyt tulee kovaa kauraa. Oli kans Micro Mages, Morphcat Gamesin peli Nintendolle. Ja tää on loistava peli. Olikos tässä nyt 4 maailmaa? Ja tota niin... Oliko peräti 4 peli? Joo. 1-4 player simultaneous. Mä oon tainnut 4 pelillä pelata tän kerran läpi yhdellä möksällä. Ja sitten 2 pelillä pelasin silloin kaverin kanssa, kun tää tuli mulle. 26 spooky leveliä. Password function, ancient secrets. Eli periaatteessa sen mä muistan, että tää mennään tuplasti läpi, että sä saat niin sanotun good tai real endingin. Ja ne kentät, periaatteessa sä meet samat kentät uudelleen kahdesti, mut sit niistä kentistä tulee inan vaikeampia ja bossit on vähän uudistettu sillä toisella kierroksella. Tän pelaa suhteellisen nopeasti läpi 2 pelillä. Ei mene montaa tuntia, mutta tässä on upeat musiikit. Graafisesti tosi kiva ja tää on tosi smoothi, vaikka tätä pelaisi niin kuin tosiaan 4 pelilläkin, niin tässä ei tule mitään pykimisiä eikä mitään. Tää on erittäin taidokkaasti rakennettu peli ja tälle järjettömän kovat suositukset Micro Mages, jos jostain tota niin, sattuu tuleen silmiin, niin napatkaa äkkiä ihmeensä pois. Sitten oli tämmönen peli Project Blue. Tää, mistähän tästä sanois? Tässäkin oli mun mielestä 4 vai 5 maailmaa. Tää on kans semmonen vähän, ehkä mä ajattelin tätä Kickstarter-tessani, että tää olis... Niin joo, noin on ollut itse asiassa Kickstarter-pelejä kaikki muu paitsi Battle Kitit. Mä ajattelin, että tää olisi ollut vähän Battle Kit-mäinen niistä videoista. Mutta ei tää ollut sitten ihan Battle Kit-mäinen. Tää on kuitenkin kans semmonen, että mennään niinku huone kerrallaan niinku Battle Kitissä, mutta tää ei oo ihan yhtä haastava kuin Battle Kit. Haastetta kyllä riittää, ettei tätä ihan tosta noin vaan läpipompita. Tässä on paljon vaikeusvaihtoehtoja, vaikeustasovaihtoehtoja, että
haasteen saa itselleensä sen mukaiseksi valita. Tää on erittäin mukavaa NES-tasoloikkaa. Tää toimii, tässä on hienot kentät, kivaa loikkimista, vähän putsleilua, ei tästä tainnut olla. No jotenkin, ehkä jotain pientä. Mutta tuommoista justiin loikitaan huoneesta toiseen, ehkä Battlegate-hengessä vähän, joo. Ei ehkä Battlegatein tasoinen, mutta silti uskallan suositella tätä peliä, jos tämmösen niin kuin, jos NES meiningistä tykkää, niin tämä peli kannattaa kyllä hankkia, jos löytyy jostain tulee eteen tai vielä näin tähän päivään. Mitähän nämä oli julkaisuvuosia? Tämä oli 2019 tämä Red Blue. 2019 oli myös Micromages. Ja Anguna 21 ja Trophy 20. Semmosia Kickstarter-pelejä Nintendolle. Ja mennään seuraavaan konsoliin. Mä nappasin tämmösen pelin, jota mä en oo vielä muuta kuin koneeseen oo lyönyt ja kattonut vähän. Muutaman ruudun pelannut eteenpäin. Shapeshifter. Mutta en oo sen enempää pelannut. Enkä tiennyt tätä peliä kickstartatessani, että pelin kehittäjällä on mielessä tehdä tästä trilogia. Mutta tää oli mielenkiintoinen videoista päätellen. Kaveri haluaa, tässä niin kuin hahmo saa muuttua eri otuksiksi, ja sitten niillä eri otuksilla ainakin ymmärtääkseni on erilaisia kenttiä pelattavaksi. Se alku alkaa sillä, että tässä lähdetään niin kuin, vähän niin kuin semmoisessa vanhanaikaisessa jossain seikkailupelissä, missä vaan niin kuin liikutaan ja painetaan nappia puun kohdalla, ja vähän niin kuin Maniac Mansion tai joku tämmönen. Tämä tuntuu vähän semmoselta alkuun, ja mä en pelannut tätä sitten yhtään sen pidemmälle, mutta ainakin trailereista on ymmärtänyt, että tässä on vähän diipimpää juttu, että tässä olisi sitten kenttiä, just niin kuin sä osaat morfata eri otuksiksi. Tämä on hauska, kun se kaveri teki tämän, niin sillä on siinä tämmönen koodi juttu, passwordisysteemi, että niin kuin periaatteessa jos joku varastaa netistä ROM-tiedoston tästä pelistä, niin ilman tätä läpyskää sä et niinku pääse pelaamaan sitä kunnolla. Ihan siisti systeemi, vaikka no tääkin nyt varmasti tää diali löytyy netistä jo monessa paikassa digitaalisena, ettei sinä pysty sillai. Eihän siitä nyt pääse millään, kaikki pystytään kopioimaan jollain tavalla. Ja sitten tietysti tulee tämmösiä pocket guideja, täällä on ohjekirjaa, ja siellä tuli tarroja, ja sitten vielä tämmönen kiva Green Boy Gamesin oma tämmönen hassu polettijuttu. Noita muita mä en avannut, kun niissä ei ollut oikein mitään ihmeellistä, mutta näissä on vähän muutakin sisällä, niin mä ajattelin vähän ottaa auki näistä koteloistakin. Ja tosiaan, tätä mä en oo kerännyt vielä pelaa, niin mä en voi tästä sanoa semmoista enempää, että onko tää niinku kauheesti ostamisen arvoinen, mutta mielenkiintoinen ainakin. En tiedä, koska mä tämän saan tulille. Ja kuten sanoin, kun sain tietää sitten, kun toi oli lähetetty mulle postissa, niin se kehittäjä laittoi, että hän rupeaa nyt kakkosta sitten tässä jo työstään täysillä. Ja no, mähän sitäkin sitten rupesin, tietysti rahoitin sitä kakkostakin. Tää oli muuten ykkönen, niin 2021. Ja kakkonen paukahti sitten. Tästä ei oo kauhean kauan, kun tää kakkonen mulle tuli. Tää on aika isossa kotelossa, nimittäin tässäkin on semmosia hauskoja juttuja. Tää on ensimmäinen Game Boy-peli, joka on kahdella kasetilla. Tää on niin suuri. Ja sitten kuulemma ensimmäinen Game Boy-peli, joka jatkaa tarinaa suoraan ensimmäisestä niin, että tämän läväistessäsi saat koodin, joka lyödään tämän pelin aloittaessa sisään.
siistii, mun mielestä ainakin, joka oli yksikin, tai lisää syitä, miksi mä haluan rahoittaa tämmöisiä projekteja, koska näihin panostetaan eri lailla tämmöisiä hauskoja pikkujuttuja, mitä ei ole ennen ollut. Täällä on tosiaan ensimmäinen pelikasetti. Ja sitten täällä sisällä on vielä tämä. No, come on! Come on, man! Hei, tässä nyt se. Toinen pelikasetti. Tänkin mukana tuli noita Green Boy-tarroja ja Pocket Quidee. Ja sitten kans tämmönen koodi, wheeli. Pidetään se nyt täällä, ettei sekoita ykkösen ja kakkosen wheelejä. Ja tietysti ohjekirja. Mä tykkään tästä Game Boy Artista. Ei ole vielä tullut Kickstarteriin, että se olisi ruvennut kolmoselle kerään rahaa, nimittäin mä kyllä rahoitan sitäkin, se on aivan varma. Ja tota niin, siinä sitten vielä samassa, niin olin lukevinani tämän rouvan, tämä oli mun mielestä nainen, joka tätä teki. Yksin mun mielestä, sekin vielä. Niin, että kun se Kickstarteri pärähtää käyntiin siitä tästä pelistä, siitä kolmososasta, niin siellä on myös yksi tieri, jos tiedätte mikä Kickstarteri on, että se tekee näistä koko trilogiasta sitten myös NES-versio. Nois. Taidanpa tuota rahoittaa sitä tieriä. Kyllä mullekin kelpaa niin kuin Game Boy että NES-versiot tästä trilogiasta. Vaikka en tosiaan ole niitä vielä pelannut, enkä tiedä yhtään, minkälaisia pelejä ne nyt sitten loppujen lopuksi ovat, mutta mielenkiintoista. Ja mä tykkään rahoittaa näitä, enkä tosiaan tiedä, tuleeko näitä koskaan pelattua, mutta uskoisin ja toivoisin, että tulee. Tässäkin oli, tässä kakkosessakin tämmönen Shapeshifter 2-kolikko Green Boy-logolla toisella puolella. Nice, nice. Koska tämä sitten tosiaan tulille pärähtää, niin en tiedä. Siinä oli tämmöset Game Boy-puolen kickstartit. Tää oli 2022 vuoden peli. Ja sitten on pari hurjaa. Tää ei oo, tää on sinällään aftermarket-peli, mutta tää nyt esittelen nyt joka tapauksessa tässä. Tää on joskus Kiinassa julkaistu Mega Drive-peli. Ja tästä sitten tämä Super Fighter Team. Tääkin oli mun mielestä ennen Kickstarter-aikaa, niin se teki tästä just siitä ROM-tiedostosta translateas sen ja rupes myymään niitä sitten fyysisenä englanninkielisenä. Niin tää on sinällään aftermarket-peli, vaikka tää on Kiinassa julkaistu Mega Drivein eliniän aikana, mutta sitten taas ei niinku tämmöisenä semivirallisena versiona sitten. Niin, jees. Elikkä semmonen Special 20th Anniversary Edition Beggar Prince JRPG Mega Driveille. Nois. En oo pelannut tätäkään. Tätä olen pelannut. Tääkin oli ennen Kickstarter-aikaa. Pure Solar. Mega Drive. JRPG. Nice. Tää oli Infamous Watermelon Gamesin ensimmäinen tämmönen brokkis. Ja nehän nousi kovaa huutoon tän takia, koska tää oli niin järjettömän kova. Tää on reprint editioni mulla, tää ei oo se first print mörkö. Mä sain kuulla tästä vasta, kun ensimmäinen print oli myyty. Ja pelkäsin, etten koskaan saa tätä. Silloin mulla oli ihan järjetön kova keräilyinto päällä. Nyt mulla ei ole enää ihan niin kova keräilyinto. Paitsi tietysti juuri näihin tämmöisiin aftermarket-touhuihin. Tää on tosi kiva JRPG, mutta tää jäi mulla silti kesken. About, olisiko 40 tunnin kohdalla. Tää on todella pitkä. Tää on niinku siis mega pitkä niinku JRPG. Sillain niinku tämmöseks old school JRPG, koska ne ei yleensä ollu ihan näin pitkiä. Mutta tää on.
Tää jäi sitten mulla kesken. Mutta tää oli kyllä silti ihan mukavaa JRPG-touhua. Ja tästä mä sitten joskus Kickstarter-rahoittelin sitä Pier Solar HD:ta, joka vähän kusi sitten, josta Watermelonin toi mainesta rupesi ehkä vähän laskee. Mut kyllä se siltä sitten julkaistiin loppujen lopuksi, ja mulla on nyt sitten PC:llä se HD-versio tästä, jotain oo edes pistänyt päälle. Et jos sen joskus tulee pelattua, niin luultavasti tää Orkkis-versio sitten tulee pelattua joskus loppuun. Jaa, Watermelon, kyllä. Se heidän kauhein teoksensa, joka sitten kusi koko touhun lopullisesti varmaan ikuisiksi ajoiksi, niin tämä Paperium. Sitä luultiin, että tämä peli ei koskaan valmistu eikä koskaan ihmisten käsiin saavu. Ja sieltä Watermelonilta päin aina väitettiin muuta. Ja jumalauta, se saapu. Mä olin itse menettänyt jo uskoni, että tämä peli koskaan saapuu, mutta en mä niin kuin siitä huolimatta koskaan ruvennut vinkuun rahojani takaisin ja ollut vihanen niille. Mä rahoitin tätäkin ennen Kickstartereita sun muita. Mä laitoin Watermelonin omalla kotisivulla rahaa, palaan tähän silloin. $50 mulla meni tähän aikana, kun dollari oli tosi alhainen. Tähän ei siis euroina mulle tehnyt paljon mitään. Mä sain tän siis aivan järjettömän halvalla siinä mielessä. Peli on täällä. Tää pelikotelo on tosi komea. Tää on oikeesti panostettu isolla rahalla ja isolla kädellä. Tää on tosi hieno tää pelikasetin kotelo. Mä oon tän pelannut silloin, kun tää tuli mulle, niin kaveri tuli tänne mun kanssa. Me striimattiin se silloin läpi. Se on hyvä biitemappi, ei erinomainen, mutta hyvä. Ja siinä on, mun mielestä se on ihan siisti mekaniikka. Se pitää pelata useasti läpi, koska siinä on monta poikkeavaa reittiä ja pitää mennä eri reittejä monta kertaa, että sä saat asioita auki ja pääset sitten uusille reiteille. Se on hienosti rakennettu se systeemi ja maailma siinä. Mä tykkään. Mutta sitten taas se ei ole täydellinen, siitä puuttuu asioita. Mutta se on riittävän hyvä. Kyllä mä sanoisin, että 7.5/8/10. Se on niin hyvä ja hyvät musat, hyvä meininki. Ei pätki yhtään, ei mitään pykimisiä. Ei semmoista niinku, se on, kyllä se deliveras mun mielestä sen mitä sanottiin. Mut se tuli vähän liian myöhään. Siinä oli jo maine menny. Sit sieltä tuli tämmönen, ilmeisesti tangat en oo avannu. Jos joku on kattonut sen Paperium-mainoksen, missä se äijä sekoilee, niin täällä on varmaan ne. En tiedä mitä täällä sitten on tämmöisessä paketissa. Siellä oli tämmönenkin, mutta mä en näitä tuskin viittin availla. Tää on mulle vähän semmonen. Yleensä kun mä tämmösiä tilailen ja ostelen, niin en mä niinku näitä hyllyyn ota homehtuu ja arvoa kerää. Et kyllä mä näitä niinku haluan pelata ja availla ja kattella. Mut jotenkin tässä Paperiumissa, tää on niin helvetin hieno tää kotelo ja nää niinku systeemi. Täällä on tämmönen pieni ilmeisesti, oisko tää toi sarjakuva, niin tota, en mä viitti sitäkään avata. Ja sitten täällä on joku tämmönen Size X Paperium, mä en tiedä mikä tää vihkonen on. Onko se ohjekirja tai jotain? Sielläkin, mut nää on jotenkin semmosia, mitä mä en oo viittinyt avata. En tiedä mikä siinä sitten on, mutta yleensä nää tulee mulla kyllä avattua ihan täysillä. Ja sitten niin, täällä oli tämmönen kiitoskirjekin mukana, jossa kiitetään niinku tuhannesti uskoo siihen, että on uskonut loppuun asti tähän paskaa. Minähän uskon. Vieläkin uskon. Niillähän on nyt menossa joku, ei kun sehän meni jo loppuunkin se Paperium Kickstarteri. Mitenhän sillä menee? Onkohan se nyt sitten millä mallilla? Mä en sitä rahoittanut enää, kun se, nehän lupas, että se Paperiumi tulee muillekin koneille nyt sitten kuin tälle Megadriville siinä uusimmassa Kickstarterissa, niin mä en sitä rahoittanut. Ei mitään hajua, miten niin sillä projektilla sitten menee. Se on Kickstartti, siitä on loppunut aikaa sitten. Se oli
oli semmonen. Se oli siisti. Siisti totani. Joo. Toi on niinku investorin versio tosta, joka on ihan sika hintane. Ja niinku yes. Mä sain sen halvalla. Sitten on vielä parit Megad Driveit. Tää on kans erittäin tiukkaa shittiä. Xeno Crisis Mega Drive Collector's Edition. Erittäin loistava peli. Erittäin loistava. Top-down shooteri. Super Smash TV hengessä. Alieneita ja sotilaita. Ja vaikee on kun perkele. True Endingiä en oo sitten saanut. Oon nähnyt kun kaveri pelaa vierestä läpi True Endingillä. Sun pitää kertaakaan, ainuttakaan kontinueta käyttämättä pelata tää läpi. Saadaksesi True Endingin, joka on järjettömän hankalaa. Vaikka on mä päässyt sinne viimeiseen kenttään saakka kyllä käyttämättä konttaria, mutta ihan en oo sitten sitä viimeistä kenttää päässyt. Kaksin peli löytyy myös kaverin kanssa siistiä, kun molemmat osaa tämän homman, että jos toinen on töhö, niin te ette ikinä päästä kunnolla läpi, mutta jos molemmat on semmosia vitun kovia jätkiä, niin kaksimpelinä aivan loistava. Suosittelut on käsittämättömät tälle pelille. Tän mukana tuli semmonen dog daki, joka roikkuu mulla tuo keittiössä, keittiön lampussa. Ja sitten on tämmönen Xeno Crisis pinssi. Ja tää on, näitä on 100 vaan olemassa. Ja minulla on 14. Ja tosiaan, täällä tuli kaikkea kans tämmöstä kivaa pientä. Oh. Tarroja. Ja sitten täällä on tommonen nippu erilaisia tämmösiä kuvia, tämmösiä postereita, mutta näitä mä nyt en kaikkia jaksa tässä käydä läpi, mutta ja sitten ohjekirja. Tää on tosiaan kans yks semmonen, mikä kannattaa napata. Tän saa ihan muu, tän saa joka konsolillekin, että tää löytyy Switchille ja PClle ja kaikille, ettei tää oo mikään Mega Drive eksklusiivi, mutta ja ne on itse asiassa vähän enhanced, niissä on enemmän niinku tota UI:tä niissä niinku nykykonsoliversioissa, kun tässä ei niinku kauheasti mitään UI:tä tässä pelissä, että mutta tota ihan mikä versio vaan. Napakkaa ihmeessä haltuun, jos ette oo pelannut. Tää on tosi siisti kooppipeli. Ai niin joo, vielä yksi. Tässä on, nää on siistejä. Näistä mä tykkään niinku näissä Mega Drive-peleissä. Taas noin pois tuolta välistä. Kun näissä on tää kansiartti, niin sitten näissä tuppaa oleen tässäkin, niin tässä on kaksi vaihtoehtoa. Nää on hienoja just. Että mä tykkäsin enemmän tosta, niin mä pidän tätä. En mä tiedä sitten. Niissä nyt kauheasti eroa on, mutta joo, riittävästi. Joo, mä laittelin nää kasaan sitten myöhemmin. Viimeinen, mutta ei missään tapauksessa. Vähäisin nimittäin, aivan loistava peli myöskin Mega Driveille. Demons of Asteborg, kun tää nyt oli. Joo, Demons of Asteborg. Wow, man. Tää on semmonen vähän Castlevania. Castlevania-esque. Castlevania-mainen peli. Ei ehkä niin vaikea kuin Castlevania, mutta ei tätäkään nyt juosten kustuna läpi mene. Kyllä tässäkin täytyy sitten ruveta ihan pelaa loppua kohden. Että kyllä tässä niinku henki lähtee bosseissa, että ei niinku ihan joka bossia voita ykösellä. Ja hahmo saa uusia skillejä, uusia niin kuin sivuasioita, tai mitä, miksikä näitä sanotaan näitä, esimerkiksi kun sä saat subväpöneitä, niin subväpöneitä ja semmosia juttuja tää oppii kaikkea tässä matkan varrella loppua kohden. Erittäin loistava niin kuin peli. Hyvät musat, hyvät grafiikat, smooth as fuck, niin kuin se on näissä tämmöisissä aftermarket-peleissä yleensä on se hieno puoli, että koska et ne yleensä
on semmosia, mitkä ei paljon sitten slowdownaille niin kuin yleensä entis aikaan tuppasivat vähän slowdownailemaan peli kuin peli melkein jollain tasolla, niin näissä ei niitä kyllä ole. Tämmösiä pieniä kortteja tuli siinäkin mukana. Wow, man! Niin, näissäkin on nää. Tää on 2021 peli, viime vuonna tuli. Tässä on sama juttu kuin tossa Xenocrisisissa. Täällä on tämmönen toinen kanssa. Ihan siistiä kyllä justiin toi, että saa sitten niinku se, joka on napannut, niin itse päättää, että kumpi on itselle se mieluisempi puoli tässä. Tosiaan mulle on tulossa, en muista nyt tässä ihan kuinka monta, mutta ihan pirusti. Mä oon tän Demons of Asteborgin porukan seuraavaa peliä, joka on kooppi, roguelike, dungeon crawleri, tai no, se sijoittuu tuohon samaan maailmaan, side-scrolling, roguelike, sitten niin kun randomly generated dungeons, max. Olikohan se peräti vielä niin, että kolminpelimahdollisuus, crazy shit, että olisiko siinä pikkusen otettu trineistä jotain vähän yritetty, saa nähdä, mutta wow, semmonen olisi tulossa. Megadrivelle on sitten yksi toinen semmonen Mega Man-klooni tulossa jossain vaiheessa. Nessille on tulossa Orange County, kun se nyt oli semmonen, se on, tämä on Orange Island tai jotain, sitä mä oon odotellut tosi pitkään. Sitten on Nessille tulossa Eira the Crow Maiden, se on tulossa myös Megadrivelle ja Super Nessille. Mä tilasin sen triplapäki, missä tulee ne kolmen konsolin versioita, että mä pääsen vähän sitten tsiikailemaan, että mitä eroa niillä eri konsoleiden versioilla on. Mutta en tiedä, olikohan mulla muita sitten. Jos oli, niin en muista. Mutta mä tosiaan rahoittelen tosi paljon Kickstarter-pelejä. Käyn aika paljon Kickstarterissa läpi sitä listaa, mitä kaikkea sinne on tulossa ja mitä kekäkin kehittelee. Niin niistä sitten lisää myöhemmin, kun ne on saapunut. Ja toivotaan, kannattaa, joo, semmoista. Eipä mulla tässä nyt tällä erää mitään muuta. Erittäin paljon kiitoksia tämän videon katsomisesta ja toivottavasti oli mielekästä. Näkemiin tältä erää.